Niin, hyvät sotiemme veteraanit, ennen kaikkea Ahti Koskinen, joka on ainoa talvisodan veteraani, joka on nyt täällä paikan päällä, mikä on syntysijän Tarvasijoilla ja asuu nyt Tarvasijoilla. Valtterihan on toinen talvisodan veteraani, mutta hän lähti sieltä kotikonnuiltaan sinne taistelemaan oman kodin ja tämän Suomen puolesta. Ja tuli sitten sodan jälkeen tänne Tarvasijoilla asumaan. Sen verran on pieni ero Ahtiin ja Valtterin kohdalla. Tervetuloa vaan tänne tarinatupaan. Ja täällä on tänään semmoinen tarkoitus, että veteraanit kertoo sieltä talvisodasta, varsinkin nämä, ja sitten Niilo kertoo meille, mitä tämä silloin talvisodan aikana oli tämä kotirintamajoukot, miten millaiset polot oli täällä. Ja kaikki muutkin, kuka muistaa tätä talvisodan aikaisiksi, saa kertoa ihan vapaasti. Tämä talvisotahan oli semmoinen sota, kun ei, tätä ei voitu välttää. Että se oli niin kuin jo isommalla taholla päätetty, että Suomi on Neuvostoliiton aluetta, mutta niiden piti tulla vaan niin kuin marssien ja soittokunnan soittaessa vallata tämä maa, mutta nämä meidän virkeät veteraanit, silloin nuoria poikia, panivat niin paljon hanttiin, että Neuvostoliitto ei koskaan saanut tätä vallattua ja näin voi sanoa, että ei koskaan, koska ei ole enää Neuvostoliittoakaan. Että näin tässä kävi, että me ollaan saadaan olla tässä vielä vapaa valtio, päättää omista asioistamme. Kiitos veteraanit teille siitä. Ja sitä ei varmaan osaa kukaan niin paljon kiittää teitä kuin tarttis. Tämä oli semmoinen asia, kun tuolla Suomenlahden eteläpuolella nämä ei nousseet vastarintaa, vaan jäivät sinne 50 vuodeksi sitten Neuvostoliiton hallintaan. Ja siellä kun kävi siinä katsomassa esimerkiksi Viroakin, niin kyllä se oli surkiaa. Todella surkiaa 70-luvulla siellä. Tämä Suomi oli onnellinen siitä, että nämä asiat meni niin kuin ne on täällä menneet. No niin, en mä tämän enempää tähän, että nyt sitten kuka auttaako Ahti kertomaan, millaisia, missä sä kiersit talvisodassa, taistelit missä eri paikoissa ja millaisia kokemuksia sieltä oli, jos se sopii. Niin, että niin kuin tähän hättää. Niin. Siinä on niin monta vaihetta ja monta paikkaa, vaikka sota oli niinkin lyhkäinen, kun sanottiinko se 105 päivää, mutta ei se pidä paikkaansa. Minä käyn sen joka. Joka hyvä. Ja päivälläkin ajattelee sitä eri tilanteita. Aivan. Siihen tulee niin pitkälti, mutta kerron nyt kuitenkin sen, että olin asevelvollinen silloin, kun 39 toukokuun ikäluokkaa ja palvelin sen Porin rykmentissä. Ja sodan uhka oli kova. Aliupseerin koulu lopetettiin vähän niin kuin kesken ja oli lähetetty kasarmilta sitten jo miehiä. Niitä oli linnoitustöissä ja kertausharjoituksen nimellä. Että kasarmi oli melkein tyhjä, mutta ei aivan. Meidät oli siirretty johonkin koululle ja olin päivystävän aliupseerin tehtävissä. Kun rykmentin komentaja
ilmoitti, että Turussa asuvat upseerit saavat mennä kotiin, jos haluat, mutta täytyy panna mies sinne viemään heidät, että jos tarvitaan nopeasti, niin löydetään varmasti. Ja niin minä joutuisin järjestämään jokaisen mukaan sitten miehen. Ja jonkun tunnin kuluttua niin rykmentin komentaja ilmoitti, että ne täytyy hakea hänen puhelinsa. Ja pojat kävi hakemassa ja sitten kun ne tuli sieltä upseerit siihen koulun käytävällä, niin siinä ne hälisivät sitten, että tästäkin ikäluokasta joudutaan ainakin kaksi aliupseeria laittamaan mukaan. Ja kyllä mä sen vissiin kuulin silloin sitten, että pohjoiseen johonkin mennään ja ilmoittautuisin. Heti sitten, että minä olen yksi valmis lähtemään. Ja niin sitä sitten me mentiin asemalle ja härkävaunuissa sitten Kemiin. Oli ilmoitettu, että siellä täydennetään varustusta ja saadaan aseistus siellä. Sitä ennen kuitenkin vielä mainitsen siitä, kun kasarmilla oltiin, niin täältä tuli reserviläisiä, tuli asemalta ja tuli suoraankin sinne kasarmille ja minäkin joutuisin tuota noin, niin Linnankadulla oli joku koulu siinä mikä se mahtoi numero, mutta ainakin on vähän lähellä, jokainen tietää tuon VPK-talo siinä Linnankadun, mikä se toinen karu onkin siinä kulmassa, ja vein siihen. Siinä oli komppania Verovitsin niitä reserviläisiä ja hiukan häpeisin kaupunkilla piti tulla, kun ne oli semmoisia resupekkoja sitten, kun olivat mikä minkäkinlaisissa vaatteissa sitten lähtenyt mukaan ja varustanut itseasiassa. Ja erikoisesti ei mieleen, Isontalon Erkki oli ainakin siinä ja sitten oli Inkosten Säteri ja tuota noin niin Nikulan Paava tuolta ja vähän semmoisia pelleimiehiä kaksi ainakin siinä joukossa. Ja minä sain jonkunnäköisen neliriviin siihen järjestymään sitten ja ilmoitin vastaanottavalle. Mutta sitten sinne Kemiin mennäkseni, niin paljonko minulla on aikaa. Hyvä, ihan rauhassa kertoo. Niin. Oltiin ensin Kemin kaupungissa, jossa on koululla ja sieltä mereltä tuuli kovin kylmästi ja ei se armeijan varustus meilläkään vaatetus ollut semmoisiin oloihin riittävää, että kyllä me tuli. Mutta sitten siirryttiin tänne maaseudulle. Se oli se saha, mikä se Heitsiluoron saha ja siinä rannassa kumminkin, mistä oli penkirjattu sinne sahalle, niin kulkuyhteys, niin oli joku iso tila ja sinne meidät majoitettiin. Ja siinä varusteltiin ja jaettiin aseet jaettiin vähän sitten joukkuisiin ja ryhmiin ja määrättiin ryhmäjohtajat ja joukkueen varajohtajat. Ja sieltä lähdettiin sitten jonain päivänä niin
Niin, enpä malta olla mainittamat sitäkin, kun kiskosta tuota noin, niin nimettä tuommoinen pojas, mutta yksi alikersantti kumminkin, ehkä se nimi tulee myöhemmässä vaiheessa, niin jututti jotain Kemin tyttäriä ja siellä torilla ja kun vastaan tulivat ja ne olivat kovin halukkaita juttelemaan ja hän oli kauhean innokas, että hän hakee vaimon itsellesi täältä, että täällä on niin paljon mukavia likoja kuin Turus jututtaa, Turus likoja, niin ne nostaa nokkaan suoja ja menee ja tämä jäi oikein juttelemaan. Ei hän kumminkaan saanut vaimoa sieltä, kyllähän sen muualta sitten joutus hankkimaan. Sieltä mentiin Kontionmäen kautta sitten niin Hyrysalmelle ja Hyrysalmelta vietiin avolava-autoissa nykyisen Suomussalmen kirkon vaiheille johonkin. Siellä oli yksi teltta, mihin yövyttiin. Se oli tietysti semmoisella porukalla liian pieni ja sitä muistan, että ainakin kolmes varvissa oltiin päällikkä ja aina kun alimaisella tuli liian huono olla, niin kipus ylös ja se oli koko ajan, se teki tämmöistä, niin kuin olisi kiehunut miehistä siellä sisään. Aamulla herättiin ja taisi jonkunnäköinen herätyskin olla. Mutta ainakin oli hernekeittoa ruoksi ja siinä oli ollut ainakin kaksi keittäjää, kun sanotaan, että sen huonompi soppa mitä useampi kokki. Ja siihen oli hulahtanut vähän liian paljon suolaa. Se oli niin suolasta, että sitä ei syönyt mikään. Ja me päättelimme siitä, että varmaan kun mennään taisteluun, niin ne on suolanneet, ettei kukaan syö vattaa liian täyteen, jos sattuu vattaa haavoittumaan, niin ei ole niin tämän. Ja sitten sitä jouduttiin lähtemään ja mentiin kirjailijakianomökeen Savuomien raunioita kautta. Suomalaiset oli polttaneet sen raunion mökiin ja siitä kautta mentiin järvenjäätä. Ja venäläiset oli majoittaneet itse semmoiselle kumpareille sinne ja peittäneet itse, kun hankeen oli kuopanteinen, niin risuilla. Mutta niillä oli se aukko, mistä ne meni ja tuli yksi ainoa ja se oli sinne toiseen suuntaan, et ei järveen päin. Ei ne käsittänyt tai ymmärtänyt, että järveltä voi joku avona sieltä järveltä hyökätä hieniskas. Ja se oli meidän pelastuksemme, kun ne heräsi liian myöhään huomaamaan, että järveltä joku tulee. Ja kun ne ampui, niin se pyyhkäisevä luori rata jäi valtavan huonoksi, kun ne tippui taivaalta tähdet. Siinä oli, muista kuinka mones aina oli valojuovo ja näki, mistä se suihku tulee. Pikakiväärin suihkukin. Ja meitä ei monta haavoittunut, siinä muistan alikersantti Suomella, hän haavoittuisi kumminkin ja joku muu. Mä en muistanut muita, mutta rintamakaveri Lehtisen Eino sanoi, että kyllä siihen muitakin jäi. Päästiin rantaan kiinni ja mulla oli kova kiiru kivääri vaihtamaan ensimmäisen kaatuneen kanssa, kun meillä oli valtavan huonot, ne oli jotain semmoisia niin vanhoja kuin oli jo mitään tekemättä. Ne oli rihlat
sorvattu pois kumminkin sieltä kärjestä, että se, saatiin se osuman tarkkuus paremmaksi. Mutta minä sain hyvän renkastähtäin kiväärin ja olin aika poika silloin. Ja sitä oli huono valottaa, kun se oli tehnyt ne pesäkkeet, se oli niinku shakkilaudan ruudut, että ne pystyis toinen toistes eteen ampumaan. Mutta me huomattiin se, että ei sitä sieltä aukon puolelta tarvinnut mennäkään läpäri. Se kuulon se risuista tehty kuuppa, kun siinä kuopan päällä oli. Mä sain tehtäväkseni vasenta sivusta sieltä seurata, ettei sieltä kukaan mitään tullut. Ja muistan semmoisenkin, kun pikakivääri ampui ja meidän oma pikakivääri ampui ja puun takaa ampusi ja oli apulaisessa kanssa siinä. Ja ryssä oli sitten jo se huomannut ja ampui siihen, että parkit lähti puusta pois. Ja mä huusin, että tämä ampui siitä enää, että se huomasi jo. Ja mä ampun kerran vielä sanoa jo. Ja se oli viimeinen kerta, kun hän sisään. Ei niitä kaikkia keritty sitten saamaan tapetuksi, mutta osa pääsi karkuun ja meiltä pääsi yhteys katkeamaan ja se oli aika pahakin juttu vähän sitten. Kertisivät tietysti uudelleen kokoamaan itsesi ja asettumaan asemiin. Meitä käytettiin, kun olimme nuoria miehiä ja liikkusimme suksilla hyvin, niin semmoisina, että aina mihin ryssä oli koonut itsensä, niin sinne mentiin ja tuhottiin. Tuhottiin ja sitten Lehtisen Eino haavoittus melkein alkupäivinä, muistaakseni 6. päivä tammikuuta Hulkomäen, mikä se oli talo, siinä oli meidän esikunta, siinä talossa hyökkäyksen siihen. Ja nähtiin kyllä pojien, mutta Eino oli saanut räjähtävän kuulan tähän patruunataskuun ja se räjähti siinä ja hän tuli minulle näyttämään, että mitä minä nyt teen, kun tommoseksi meni vattapinta. Se oli semmoisena verestävän lihan ja semmoinen musta. Mä kehotin hakeutumaan IFP:lle vaan ja sitten kun pääsit sieltä pois, niin hakemaan takaisin omaan yksikköön. Ja näin sitten tapahtuikin. Mä en muista, koska Eino mahtoi sitten päästä omaan porukkaan, mutta ainakin Kollajoilla sitten jo samaa suuntaa oltiin. Se oli sodan loppuvaihetta silloin. Se Raatteen tie sitten, niin se oli, en kerro siitä muuta kuin sen, että olimme joutumassa sinä siitä Hulkomäki, mikä se oli, niin jonkun 2-30 kilometrin niin ylöspäin, pohjoiseen päin. Ja nelirivissä, kun hiirettiin, niin sieltä kuului laukaus vasemmalta. Ja lähetti tuli sanomaan, että Koskinen puolijoukkoon kanssa katsomaan sinne, että mitä siellä ampuu ja kuka ampuu. Ja kun menimme sinne, se oli semmoista lepikkoa ja joku 60 joukossa harva
siinä rannassa ja pelto siinä siellä takaa mettäpelto, riukuaita oli rajoittamassa metä ja sen pellon. Ja huomattiin, siellä järven rannassa oli siinä riukkuaita aidassa veräjä, ja siinä veräjällä oli yksi mies, ja kun mä hihkasin sen rukivörtin ne etkäreet ylös, niin se kiväri oli jalalla, niin se muuta kuin aukasi käteen se kiväri kaatus maahan, et eihän yrittänytkään meidän puhua. Jälkeenpäin vasta sitten olen ajatellut, että tämä mies oli pantu sinne vartioon ja hän ilmoitti ampumalla sitten, että tulee jotain, niin hälytti. Siellä oli talo pienen matkan päässä siellä pellon takaa missä ne majailivat. Ja kun menimme siihen riukuaidalle, niin sieltä tuli valtava luotisuihku vastaan. Ja se teki hankeen meidän eteen samanlaista jälkeen, niin kuin olisi kylvykoneella tehty. Mutta se jäi lyhkäiseksi ja kuulla, että se ei tullut meille saakka. Se toppasi hiukan ennen. Ja pienen aikaa siinä oltiin, niin sieltä tuli kova tappelunuja, joka oli lähetetty kersantti nimi heipystäis. Sieltä mäkistä ainakin tuli rantaan tie ja oli lähetetty sieltä harmi, ettei se nimi tule, mutta käsirysynnys ja melkein sitten jo menivät ja tämä Masa, joka sitä johti, sitä porukkaa, niin sai käsikranaatin ottaansa ja se tuli suutarina se käsikranaatti, että se ei räjähtänyt, mutta aika haavan se teki ja kovasti tuli verta. Pakka silmä oli. Ja sattui niin ikävä tapaus siinäkin sitten, että meidän upseereista yksi ampuilmassa Kukko Mauserilla iltahämärä, kun oli sitten jo niin pensaan takana häilyvän hahmon, ja se oli oma mies. Hän kaatui siihen. Siihen majoituttiin sitten siihen taloon, ja meidän piti päästä meidän joukkua sinne talon kamariin yöksi, mutta tuli haavoittuneita, oli kumminkin niin paljon, että ne asetettiin sinne kamariin. Ja meidän täytyisi hakea yökortteeria muualta, ja minä joutuisin järjestämään sinne ulkovartiot eri paikkoihin ja vaihdot niille, ja siinä meni aika navettaan, kun meni, niin siellä oli niin täys miehitys sitten jo, että lantaruuki oli miestä täynnä sitten jo, ei se niin pitkä ollutkaan, olisiko se ollut 4 tai 3 lehmän. Ja minä, osa oli hakeutunut heiniin sinne vajaan heinäiden sisällä, ja minä huomasin, että siellä keskimmäisen lehmän edes oli semmoinen tila, että minä mahdun sinne, ja niin minä makasin lehmän vieressä sen yön. Kaulon vieressä. Siinä oli lämmin olla. Ja aamulla, kun heräsin valtavaan kiroamiseen, kun lehmä oli lykännyt kasaan siellä ruuhessa olevan miehen patrunataskun päällä, ja se täytyisi hyljätä se patrunatasku, se oli aivan likainen. Ja
Ja sieltä sitten, siitä on aikaa niin paljon, että muisti vettää, mutta jotain on jäänyt mieleen. Tultiin takaisin samoin jälkiin, muistaakseni kun oli mennytkin, ja siinä ulkomaan ohitte ja keskeltä Kiantajärveä tuli käskö sieltä edestä, että täytyy olla hiljaa, että ei ryssä herää, että ei häiritä niiden unta. Mentiin siitä Haukiperän lossin paikkeilta sitten ohitte ja tänne samaan suuntaan Järvenjäätä, mitä Raatteen tiekin kulkee. Ja hiukan ennen Annalan taloa tultiin Raatteen tiellä, ja siinä kun mentiin Raatteen tiellä, niin sieltä Annalan talosta siinä oli pelto aukea, joka nousi sinne ja mäelle, ja toiselta puolella tietysti laski samalla tavalla peltona. Ja hyökättiin tietysti sinne, ja siinä oli oja ja sitten oli riukuaita, ja siihen riukuairalle jäi monta miestä, ainakin Turusta viljakauppias Kuuselan poika jäi, ja joku. Nimet menee. Mutta me päästiin Ahon Aarnen kanssa, Auralainen poika, niin täältä vasemmalta oltiin vähän niin kuin kuolleessa kulmassa, kun se ryssä, joka se pikakivääri lampus, niin oli irrottanut pärekatosta päreen sieltä ja ampui sieltä vintistä. Ja sieltä oli hyvä näkymä siihen tieltä, missä oli menty. Ja tapettiin joku ryssä siihen pihalle ensin, ja sitten mentiin sisälle. Ja Arne sanoi, että veräs toi vintinovi auki, ja minä kun nappasin vintinoven auki, niin hän paiskasi käsikranaatin sinne vinttiin, ja siellä tuli hiljaiset minut sitten. Ja siitä siirryttiin sinne oikealle. Niin mettäreunaan ja sinne järven melkein rantaan sinne ales, ja konekiväri luskutti ihan vastapäätä siellä sen peltoaukean toisella puolella. Ja siinä oltiin niin kauan, että minä kyllästysin siihen touhuun, kun rupesi päivä valkenemaan, ja sanoin, että eikö me tässä nyt koko päivää olla, että eikö tuossa ole tuossa järven jään ja mantereen kohdassa semmoinen kuollut kulma jää, että on vapaaehtoisia. Ja sitten ilmoittautui heti 3-4 poikaa, ja lähdettiin sitä järven reunaa sinne, että hätäisi konekiväri pois, ja päästiin ihan hyvin sinne menemään, ja kun kerittiin ja hyökättiin sieltä ylös, niin ei siellä ollut yhtä ryssää. Se oli joku semmoinen, olisiko se ollut, että oli maata otettu sieltä joku semmoinen monttu, ja sen keskellä oli konekiväri, ja verta oli valtavasti punaisena vallan se monttu, ja hiukan sinne perään sitten sammuttiin, mihin ne oli mennyt sinne mettään. Mutta kun me tulimme sen peltoaukion ylittä ja vedettiin sitä konekivääriä, siinä oli pyörät, niin meidän vänrikki Närhi oli meidän kanssa, niin hän sanoi, että ei siinä ole lukku ollenkaan siinä konekiväärissä, että ei siltä yhtään mitään, ja mä sanoin, että ei siltä ryssäkään sitten mitään, jos ei missä, kun saatiin pois kumminkin. Ja sitten sieltä tultiin tietysti eri vaiheiden kautta sitten sitä Raatteen tietä, ja kovat taistelut siinä oli.
ja sitä materiaalia tuli, me ei olisi saatu vaikka minkälainen aseistus itsellämme, mutta pojat kootti tommosia, se oli tehtaan pakkauksessa olevia kivääreitä siinä rynnäkkökivääreitä, automaattikivääreitä, niin joku tapahtikin itsensä sillä sitten, kun ne oli varastorasvassa eikä ne toiminut. Olisi tarvinnut olla naftaa tai bensaa, että olisi saanut ne lupapuhtaaksi. Mutta yksi meetperi, mä en tiedä millä hän sen puhdisti, mutta hänellä oli se koko suran ajan ja se oli erittäin tehokas kivääri ase. Tultiin tänne melko lähellä rajaa sitten ja siinä oli ryssän esikunta ja siinä oli hevosille tehty tilaa. Se oli tommosista rivuista kyhätty suoja. Siihen jäätiin ja sanoivat, että silloin oli pakkasta 52 astetta. Minä en tiedä mennä vannomaan, mutta sen tiedän, että kylmä oli. Ja siinä sitten hakattiin käsiä ja jalkoja ja Auramon Osmo tuli siihen mun vieroni ja mä sanoin lähdetään kuormasta vastaan, kun piti tulla kuorma noin sieltä jostain ja tuoda meillä ruokaa. Meillä oli nälkä ja vilu ja lähdettiin, että mä en mennä kävelemään vähän tietä, että vähänkin saada lämmin. Ja tultiin siinä tien varressa, oli semmoinen lastauslaituri hakattu puut pois ja puun lastauslaituri. Siellä oli sitä vastapäätä, että näkyisi kaksi miestä olevan ja joteltiin, huudeltiin keskenään sieltä ja mä huomasin, kun sieltä tieltä tuli kaksi päätä rupes näkymään ja mä sanoin, että ketäs tuolta tulee ja ne vieraista miehistä jompikumpi se nousi tällä ampuvaan, että ne on omia, kun mennään kormasta vasta. Mä luulin, että he tietävät ja en kiinnittänyt ollenkaan niihin huomioon ennen kuin oli ihan kohdalla. Sitten mä huomasin, kun toisella oli semmoinen tiittilakki, kun ryssällä on ja hihkasin taatsa rukiväri ja se veti heti hihasta nakain pistolin ja ampui siihen, mutta ampui ohitte ja minä kerkisin sitten jo samaan oman kiväärin ampumaaseen, toi ampusin sen. Se ampui sieltä maasta toisen kerran vielä, mutta en tiedä oliko se, kun nakaini laukee aina, kun jäykistää kättä, että oliko se semmoinen refleksinomainen jäykistys vai pieva, ja oliko hänellä oikein tarkoitus toisen kerran. Et mun täytyisi mennä ja ampua sitä toisen kerran. Ja tämä oli niin rohkia mies, tämä vieras mies sieltä, niistä toisista, että se toinen oli tasalakkinen ja arvatenkin upseeri tai sitten poliitrukki, koska niillä ei ollut sitä tiittilakkia ja paiskas käsikranaatin meidän joukkoon sinne, mutta silläkään ei ollut suurta vaikutusta, kun lunta oli ja toinen huusi kyllä, että älkää jättäkää minua, että mä haavoittuisin. Mutta se hyökkäsi toinen sen käsikranaatin heittäjän niskaan ja niillä tuli kova paini. Ja muistan, kun se otti pyöstä kiinni ja ne kiersi siihen niin kuin kiekko niin kuin urheilijatkin, kun ne moukarijoita. Ja kaatusivat sinne tien ulkopuolelle hankeen ja toinen kiertys, kun mä sit menin katsomaan sit jo kerkisin, niin löin nyrkillä kovin ja
Huumipuvut kun oli, en minä tietänyt kumpi siinä on päällä. Mä kysyin sinne, kumpi sitä etsin päällä. No minä tässä olen, sanoi äijä ja löi myrkkitä. Mä sanoin, että tiepä pois vuonna, kyllä jo perjätään. Ja ne häipyi ne kaksi meikäläistä niin, että mä en nähnyt niitä sen jälkeen sitten, että mitä miehiä ne mahtoi olla ja mihin ne meni, mutta mä yritin saada sitä venäläistä sieltä ylös sitten ja eikä se jotain se jutella poliisi, mutta se kun en kerran ymmärtänyt, niin otin ja tapoisin. Auromanusmo tuli jo toisen sen nakainilampunen nakaini mulle ja sanoi, että se on tämä nakaini ja mä sanoin, että jos mä otan sen muistoksi. Ja tultiin sinne, missä meidän muun porukka oli ja siellä oli tämä Vänrikki Närhi sitten, niin saanut käskyn mennä hakemaan kuormastoa, että saadaan ruokaa. Ja oli lähdössä joukkua verran, oli miehiä. Ja mä sanoin, että mä lähden mukaan ja mentiin jonkun matkaa sitten ja siinä tuli vastaan muutama ryssä, koska ne oli hajalle lyöty mettään ja ne tietysti tuotti. Sitten oli kone tai panssari ajettu Kallelas ojaan, että se oli hyvin Kallelas ojassa tienvarressa ja siinä palo valot ja arvattiin, että siellä sisällä täytyy jonkun olla ja en tiedä nimeä paremmin, mutta Henuk sanottiin, porilainen pieni poika ja hyvä paini ja ne ruukasko Turkussa olisi paini pöytöiläisen Nummelan kanssa. Ja hän hyppäsi sinne sen tankin torniin naputtamaan koneen munakäsikranaatin kanssa. Se sanoi, että avaa luukku täällä kuolema kolkuttelee. Mutta luukku ei auennut ja Ahonaarne, hänellä oli tommoset filttisäppät jalat nahoittamattomat ja se ei ollut liukas metalli vastaan. Hän hyppäsi sinne päälle, kun ryssä kiesi sitten jo tykin piippu rupesi kääntymään, niin hän otti piippuun kiinni ja sitä piippua sitten ei saanut, se oli niin jäykkä, ei hän sitä mihinkään saanut kääntymään, mutta ei saanut ryssäkään. Ja ajateltiin sitten siinä, että mitä sen kanssa tehdään, että jos me lähdetään menemään tästä, niin ampuu se pahus perään. Ja jollain nerokkaalle tuli se mieleen, että kun se on noin paljon vinosta saa, niin kaadetaan se. Ja niin mentiin koko joukkue ja sen verran, kun siihen ei jää mahtuisi ja Aho hyppäsi sieltä pois ja se lenui. Ja nostettiin se sinne ojan seljällä siellä. Sitten yrittivät ampua siitä läpi, että mä en tiedä. Joku sanoi, että hänellä on semmosia, kun on menee läpi, että varmaan semmosia. No, ei sieltä mitään kuulunut kumminkaan. Ja siihen messä jätettiin ja lähdettiin menemään. Oli taas menty jonkun matkaa, niin tuli joku ryssä taas vastaan ja mä en huomannutkaan sitten, mutta joku sanoi, kukas tuossa makkaa. Mun vieressä oli sitten joku saanut osuman ja kuollut siihen. Se oli Kivi nimeltään muistaakseni. Joku sanoi, että se on Kivenpoi. Ja taas jatkettiin matkaa, niin tuli en tiedä lukumäärää, mutta ehkä tommonen vähän vajaa joukkue vastaan. Ja silloin Ahonaarnen konepistooli pääsi oikeuksissa. Se ja tietysti muutkin ampus jokainen, niin
ne ei kauaa pysty soljaan, ne yritti mennä ja pääsivätkin hankeen siitä tieltä poukkoumaan. Ja siellä ei liikkunut eväkä ja oltiin hiukan matkaa jo muutama askella menty siitä ohitte, niin mä sanoin, että kun ryssällä on semmoinen tapa, että se herää henki, kun on ohitte menty, että amputaan niitä vielä ja me tapettiin ne kahteen kertaan. Ja kun tultiin sinne, mihin määränpä pitikin, niin siellä oli ISP ja siitä sitä ruokaa sitä ruvettiin kuormastoon hankkimaan. Mä olin niin väsynyt, että mä sanoisin Vänrikki Narhille, että mä menen tuohon ISP:n telttaan tuohon ovenpieltä. Mä ajattelin, että herätä sitten, kun lähdetä menemään. Ja hän oli unohtanut mun kumminkin sinne, ei hän ollut herättänyt. Ja siellä oli tämä kiskolainen alikäsmitti, mistä mä joku huinkin, eikä se nimi tullut vieläkään mieleen, niin ollut sairaana. Hän sanoi, että lähdetään hakemaan, jos sä kerran tiedät, missä porukka on, niin lähdetään vaan. Ja mä sanoin, että se on vaan vaarallinen kaksi mennessä, kun niitä on siellä hajallas ja kyttävät ja ryssejä. Mutta hän sai vietäyty mun lähtemään kumminkin. Ja niin me sieltä kaksin tultiin ja oli semmoinen Hiltusen Kalle mökki, myöhemmin tulin tietämään. Ja sen kohdalla tiellä oli lennätin auto ja sitten oli kaksi ryssää siellä talon oven edessä. Ja mä ampusin niin kuin tommoisen heittolaukauksen ja kaatuis kuin yksi mies siinä. Ja taas sillä kiskolaisella oli kova hinku mennä katsomaan, kuin niin yhtäkkiä aikaa kuoli, kaatuis, että jos ne taas teki kuolleeksi sitten. Ja mentiin siitä hanke tätä lumiselta pelut yli sinne mökiin, niin hän sanoi, että ei tämä toinen ole kuin kättä haavoittunut. Mä sanoin, että tapas siihen, hän ammussin siihen. Ja tuommoista siellä tapahtuisi kaiken näköistä. Ja tässä on huone muutamat kohdat tietysti. Tietysti olen yrittänyt, siinä menisi kuukausia aikaa, jos en oikein tarkkaan. Minulla on semmoinen tapa, että mä selittelen liian tarkkaan ja ihmiset kyllä sitten kuuntelemaan. Ja sieltä tultiin kumminkin sitten, niin siinä oli ryssän esikuntatalo, Hiltunen asuus, tämä Kalle sitten myöhemmin, kun käytiin Neidon kanssa katsomassa rauhan tultu, niin siinä talossa ja mentiin tervehtimään sinne. Ja sinne me ei saatu silloin illalla mennä, sanottiin, että meillä on liian huono porukka ja liian vähän, että täytyy vartoa lisää. Mutta sillä aikaa, kun me oltiin sitä ruokaa hakemassa, niin joku porukka, kumminkin tietysti meidän oma porukka, mikä sinne jäi, niin meiltä niin oli mukana ja ne oli tuhonnut sen esikunnan. Ja sinne kai nämä kaksi oli menossakin, mitkä mä kertoisin, että Tauraman Osmon kanssa. Osmo oli jättänyt kiväärin silloin hankeen sitten jo, ettei hänellä ei ollut kellään muulla se, että kun minä olin. Ja kun mä menin katsomaan sinne esikunnan pihalle, niin siellä oli sitten hienoja herroja. Siellä oli vahatut viikset, niillä oli vähän samaan tapaan se koirotilon on televisioon sankarilla, kun tuolla tulee. Ja oli sapelit sitten
vyöllä ja pormusaappaita jalassa, ja se oli hienoa porukka. Mutta siihen ne oli pihalle jäänyt ja en tiedä kuka pois korjasi. Mutta tämä Hiltunen sanoo sitten, että siinä oli semmoinenkin tapaus, kun oli kaivo, iso kaivo pihalla ja ratsu, kun oli siihen pihalle ajanut, se rupesi teutteroimaan se ratsu siinä ja ne oli mennyt sinne kaivoon ja sanoisi, ettei niitä pohjois yritettykään siellä. Et soran jälkeen koottiin kaiken näköistä roilaa päälle ja ajettiin hiekka. Et kyllähän hyvän hauran sai itsellensä. Ja sieltä tultiin sitten tänne pappilan rakennukseen. Muistan siinä ainakin jossain vajaa syrjennyön olleeni. Ja sieltä taas sinne Hyrysalmelle sitten ja autoon. Meidän pataljona hajautettiin kahteen porukkaan. Toinen joutui tuonne ylöspäin ja minäkin mukana. Siitä oli siinä, kun joutui tänne alaspäin. Ja tultiin johonkin Suojärvelle. Se oli joku Suojärven rata. Rataa, kun oli hyvin hätäisesti pantu kiskot tuommoisen kiskoille tasoitetun päälle ja kumminkin se oli niin kallistelevaa, peljettiin, että vaunut kaatuu ja kumminkaan ei kaatunut, kun hiljaa junaa meni ja Ahonan Arne sanoi, että se on vaan pörkällä sukkella, kun siviili tappaa miehen, niin pyörät panee kakoulla. Tämä voi tappaa, niin sanoo kunnia. Että huumoria riitti vaikka millä muille jakaa. Ja sinne Suojärvelle kokorittiin, niin siinä oli Tsasoun tievarras ja tienkaaren puolen oli riukuaita ja valtavat kinokset ja lunta, kun oli paljon. Ja sieltä tuli joku munkki ulos, mikä lie Partanen. Ja sillä oli niin vihainen, terävä katse, että jos se voisi tappaa, niin mä olisin varmaan kuollut. Sillä oli niin kerta kaikkiaan vihainen katse. Ja siellä sitä sitten jouduttiin niin pitkälle, että Uomaan kylä oli ryssä oli se vallannut ja me motitettiin, se lyötiin poikki, kun se oli järvenjäätä jäädyttänyt tienittelensä käsnäselkään ja me katkaistiin se tie. Sieltä tuli kylästä panssarivaunu ja meidän oli miinottajat kerineet miinottamaan se jo, mutta se ei ajanut miinaan. Meni ohitteen, mutta takas tullessa ajoi miinaan sitten minäkin makasin ihan tien vieressä, mutta tuli matalana ja ilmeisesti se ei huomannut sieltä, koska mä sen rauhassa olla ja saatiin muutkin olla. Mutta se miinutus oli liian pienempi tehoton, se rupesi kolisemaan vaan nämä telaketjut ja jatkoi matkaansa sinne kylään ja koko yön ne tolikoitti sitä kuuluskalke, kun ne hakkas sitä, kunnostivat sitä telaketjua. Mutta sitten sieltä tuli kaksi kuorma-autoa ja ne oli sotilaita täynnä oikein uusissa puhtaissa vaatteissa ja nuoria siloposkisia poikia siellä vaan. En tiedä määrää, kuinka paljon semmoisen autolla mahtuisi, ei ne autot niin isolle alussa. Ne sitten pysäytettiin autot siihen ja
se siinä joku tuulilasi meni rikki. Mutta yksi kaveri oli niin paljon siellä auton alla kiinni, että vaikka kaksi miestä veti jaloista, niin ei saanut sitä siellä pois. Ja mä sanoin, että mitä semmoista sinne nytkin, että kun tuossa on sen kiväri ja pistin pääs, kun se siitä irtui ja pojat koitti vähän pöksin paksu, tai kuin paksu se oli, niin kyllä kädet helposti.